tää menee ihan mihin sattuu saat. Jumalauta, kattokaa nyt vittu, kun tää ei jumalauti käänny. Vittu tää menee, vittu hörmot tähän vittu juttu. Ei taaksepäin eikä eteenpäin, niin se ei vittu käänny jumalauta tää vehe. Vittu, miten tämmösellä helvetti voi ajaa? Laitoin lisää painokin keulalle, mutta ei se auta vittu. Paskaa mikään paska. Ihan niinku on lukko päällä, mutta ei sen pitäis olla, kun sitä ei saa päälle. No vittu sekin rikki tai jumissa tai jotakin. Käänny. Olis ihan helvetin siistiä. On se melekosta tää savikko. On tää melekonen tää raktorikin kyllä. Terve! Välissä vaan miten ne on. Vittu kun kääntys nyt perkele. Oi vittu! Saatana, saatana. Saakeli sirkkeliterät laitettava tuohon renkaan paikalle tää kääntys. Kohta loppuu varmaan löpöä tästä mehkeestä. Nyt ollaan täällä kurakossa tossulla. Tää on niin pittumasta ajaa, kun tätä ei saa kääntymään tää vittu vehettä. Jumalautti vittu. Ei vittu. Koitas nyt saatana. Voi vittu saatana, vittu vehe. Vermot menee jumalauta. Tyhjäkällä putputtaa saatana, kun tää mönki ja mönki. Ei. Vittu hirveetä touhua. Ei, kun sivujarrutkaan ei toimi. Tai ei toimi jarrut ollenkaan. Toinen jarru jotenkin toimii, mutta sitä... Se on just tuo muuta. Olis tuonne vasemmalle saa sivujarrulla, mutta vittu niitä vittiin hinkuttaa, kun ei ne... Vittu ne on ihan paskoja, saa paskana saa. Vittu. Vittu. Ei. Ei saatana. Vittuje vittu. Saatana työlästä, että vittu paska ajaminen, vittu! Vetti, saatana voi vittu yhtään mitään, saatana, noin pyö etupyörtejä, vittu! Vittu, onko siinä kääntyviä pyöriä on, jos se ne saatana toimii? Mutkia tulee ihan perkeleesti, mut minkäs teetty, ei vittu käänny eikä pidä, eikä vittu menee minne menee, saatana, koko vittu romu. Samaa kun laittaa saatana sukset eteen. Oho, ei vittu ja ne ketjut on kohta niin vittu. Voi vittuje vittu! Voi perkele! Miten ne saas asettuun takaisin paikalle? No eihän ne asetu, kun ne on tossa saatanan paskassa. Mulla rupee riittää mennä tää homma ihan justi vittu. Alkaa vituutta. Ei, helveti, helveti. Loppuukohan se löpöökin, kun tää rupee jotenkin vaipumaan tää vehe. Vittumainen vittu. Vittu tää on niin vittumainen raktori, saatana.
silloin kun tää ei käänny, niin tää on aivan vittu hirveä ajettava. No kai se nyt on, jos ei se käänny. Mutta kun tää ei käänny vittu ikinä, saatana. Ihan saatana melkein keli saa. Ihan sama kuivalla tai missä tahansa, niin ei se vittu koskaan käänny. Aivan järkyttävä saatana. Ei niinku vittu. Auto pitäis varmaan vetää niitten etupyöriin, kun perkele. Saatana takavetoinen paska. Saat yhden vittu perkele. Pello ees kynnettyä, saatana. Jumalauta! Vittu menee nyt, saatana! Kun perkele! Mennään tänne päin ja sitten mennään tonne päin ja vittu tää ei niinku mene suoraan yhtään. Tuu ketju! Ei vittu, tässä ei mitään vittu järkeä. Ei jumalauta, miten tää voi mennä vittu ihan minne saatana sattuu vittu! Ei se käänny vittu yhtään mihin! Vittu suuntaan, saatana! Perkele! Vittu, että alkaa kyrpiä, saatana, siihen malliin! Ei! Mitään tolkkua, perkele! Vittu, voi vittu, mitä koneita! Kohta menee kaksi vaihetta, saatana, päälle kerralla, niin kuin joskus ennenkin mennyt. Tää on vittu vaikeeta, voin sanoa. Tää on aivan hirveetä. Ihan suoraan sanottuna, tää on aivan hirveetä tää touhu. Tää ei oo niinku lystiä enää. Tästä on lysti kaukana tästä hommasta.